Helen Koivisto Solid House kiinteistövälityksestä, moi ja tervetuloa tutustumaan tänne Turun Räntämäkeen upeasti uudistettuun yhden tason omakotitaloon Räimänkadulle. Räntämäki on viihtyisää pientaloaluetta. Täällä on paljon omakotitaloja, rivitaloja ja keskustaan on noin 4 kilometriä. Ihan kävelyetäisyydeltä löytyy muun muassa Nummenpakan koulu, useita päiväkoteja ja julkinen liikenne toimii hyvin. Ja sitten täällä alueen keskellä on todella ihastuttava virkistysalue. Tontti on 749 neliöä, tosi kiva tasainen puutarha-tontti. Ja talo on alun perin 70-luvulta noudattaa tämmöistä aikakauden tyyliä, tämmöinen L-mallinen. Ja tän on tehty todella mittava remontti. Lista on niin pitkä, että en rupea sitä tässä luettelemaan tarkemmin sitten esitteessä, mutta sanotaan tiivistettynä, että tämä on vuosina 2022-2023 korjattu kokonaan ammattilaisten toimista, tuotu tähän päivään. Meillä on vähän erilaisia näkemyksiä muuttovalmista kodista, mutta sen mä voin luvata, että tää on sitä ihan oikeesti. Ja remontin jälkeen täällä ei ole asuttu, eli sä pääset korkkaamaan ihan uudet pinnat ja ehkä sen champagnepullonkin. Tähän eteiseen antaa kivasti valoa toi kattoikkuna. Mun mielestä siinä on, se luo kivan efektin tähän. Tosi tyylikkäät liukuovikaapistot. Täällä on siis käytetty tässä remontissa paljon mustaa, tammea, messinkiä, beikeä. Täällä on erillinen WC. Ja toinen WC löytyy kylpyhuoneen yhteydestä. Ja se, mistä mä itse tykkään näissä 70-luvun taloissa, niin on tämä. Eli silloin ruvettiin tekemään, tai oikeastaan jo siinä 60-luvulla, niin isoja ikkunoita, isoja oleskelutiloja. Tää on niin avara, tänne mahtuu ihan minkälaiset sohvaryhmät, kalusteet tahansa, ja sitten toi takka on tosi kiva. Ja tää piha muodostaa hyvin selkeän kokonaisuuden. Tää on kivasti suunniteltu, tää on L-mallinen talo. Naapuritalo on tossa rajassa kiinni, niin tää piha on vähän tämmönen niinku hieman atrium-tyyppinen. Ja valoa riittää. Onneksi täällä on ilmalämpöpumppu, mikä viilentää. Ja hei, lämmitysjärjestelmä uusittu. Täällä on ilmavesilämpöpumppu ja vesikiertoinen lattialämmitys laatotetuissa tiloissa ja sitten muualla patterit. Keittiö on tosi iso. Tänne mahtuu 6 hengen ruokapöytä, paljon laskutilaa, aivan ihana upeat tammitasot, epäsuora valaistus. Kaikki kodinkoneet on integroitu. Uuni, mikro, induktiokeittotaso ja tässä on astianpesukone. Kaikki laatikot on tällaisia piilolaatikkoja, niin pysyy tää linja tällaisena selkeänä, kauniina. Täällä on sitten lisää kaappitilaa sekä täyskorkea jääkaappi ja pakastin, monen toive. Ja tässä on kodinhoitohuone kivasti vieressä. Siinä on paikka pesutornille. Täällä on tosi fiksut säilytysjärjestelmät. On hyvin kaappitilaa, on hyvin viikkaustilaa ja tässä on sitten siivouskaappi. Ja makuhuoneet on täällä. Tästä eteisestä mennään ensimmäiseen makuhuoneeseen. Täälläkin on laitettu uudet liukuovikaapistot koko seinän leveydeltä. Hyvin saa sinne kaikki tavarat jemmaan. Ja toinen makuhuone, hieman isompi, on sitten täällä. Ja täälläkin on uudet liukuovikaapistot. Ja ihanat värit, tosi kauniit katot ja ihana hiottu valkolakattu tammiparketti. Täällä on 10 plus, voin antaa tästä viimeistelyn jäljestä. Tää on tosi siisti, tää on tosi raikas, tää on tehty hyvin. Ja täällä on 2 makuuhuonetta, mutta meillä on yksi ekstratila täällä. Eli minne kuljetaan tästä tällaisen pienen sisennetyn terassin, eli ulkotilan kautta. Tadaa! Ihanat uusitut pinnat. Tää voi toimia varastona, mutta miksei työhuoneena?
Hei, tai jos talossa on teini, niin mä luulen, että se voisi tykätä. Täällä on tekninen tila. Autotalli on talon päädyssä. Siellä on myös iso varasto. Ja tässä kohtaa kurkataan kylppäriin, ja jos ei tarpeeksi vau-efektejä ole tullut vielä, niin nyt niitä tulee. Aika upea. Kattokaa, ihana epäsuora valaistus. Sillä on toinen iso hiekka-beikelaatta. Ja totta kai mustaa, ihan tämän päivän trendien mukaan tehty kylpyamme, toinen WC ja sitten on sauna. Ai vitsi, mikä kokonaisuus ja mikä paikka. Tää on moderni. Tää on aivan ihastuttava. Jos oot mun kanssa samaa mieltä, niin ei muuta kuin nähdään näytöllä. Moikka!